Jackie Laura, stealing my heart. Clouding, wolfie, make me hell of the moon. And you're a final station, this lagoon. Clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And do says stone cold style. These are my boots, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Oli mitä oli, sano äkki. Ai niin, et voi. Sä oot zombi. Hei, se vaan halus kutsua sut bileisiinsä. Toralai, se halus vaan olla kiva. Ja paljonpa se autto. Ai bileet vai? Alkaa kasilta, mut zombit saapuu vasta 11. Ai se muka yhtä nopea kuin mä. Lyödäks vetoa? Kuule hei, juostaan kilpaa koulun läpi herra Hakun luokkaan. Jos sä voitat, mä tarjoilen sun bileissäsi. Jos mä voitan, sä tarjoilet mun bileissä. Guulia, ei sano. Nähdään mun bileissä. Sun on paras lähteä niihin heti, jos aiot ehtii ajoissa. Guulia, ei saa hävitä tolle kelvottomalle katille. Mulla on laserkynä. Mehän voitaisiin hämätä Toralaa jahtaamaan sitä. Mä heitan sitä pirralla. Joko? Se on komedia. Tyypit, ei me huijata. Sen pitää tehdä se itse, eiks niin, Guulia? Guulia? Ei oo kiire. Tää homma on tassussa. Hei, Spectra! Mulla on ihan mahtava otsikko sun haamujuoruilijablogia varten. Zombikissojen leivissä kauden parhaissa juhlissa. Ja vaitta! Mitä? Miten? Ai zombien pikaväylä vai? Jasso! Saako olla lisää piirasta, lurkit? No, ihan kuvatonta!